kaikessa tässä tarvii olla sinnikkyyttä ja jopa niin kuin melkein sitä painottaisi enemmän kuin sitä lahjakkuutta, mutta sitä lahjakkuutta ja taitoa on tosi monella, mutta tosi paljon niitä, ketä mä katson ympärille, ketkä on menestynyt, on niitä, jotka on jaksanut vaan. No kyllä mä sanoisin, että se semmoinen niin kuin oma aktiivisuus, hustlaaminen ja näin, ja tavallaan omien verkostojen aktivoiminen, se ei itse asiassa ole niin kauhean vaikeaa, etenkin nyt kun eletään tuossa niin kuin IG Direct Message maailmassa, niin on paljon esimerkkejä munkin lähipiiristä, missä jengi on vaan laittanut DM:ää jollekin, että mulla on tämmöinen biitti, ja ei tietenkään, niin jos sä laitat jollekin Ed Sheeranille, niin välttämättä ei vastausta tule, mutta siis jokainen rakentaa sillä tasolla verkostoja, missä itse on tavallaan. Ja se on huomattavasti helpompaa vaikka nyt, kun oli 10 vuotta sitten. Et sitä kautta mä itse lähtisin. Paljon vaan hustlaamista, paljon kaikkia eri kontakteja ja sitten semmoista omatoimisuutta. Sitten kun alkaa olla orgaanista pöhinää jotenkin siellä, niin kun, että tapahtuu asioita, niin sitten voi ottaa mukaan kustantajan tai just jonkun vientiorganisaatio sanoo, että hei, mulla on tämmöinen, että mä oon nyt menossa tuonne, että voisiko tässä tehdä yhteistyötä tai muuta. Kyllä mä sanoisin, että sieltä se lähtee, koska muuten siitä tulee jotenkin kummallinen semmoinen, että tavallaan, että se, niin kuin se kärry vie, vetää hevosta tyyppisesti. Kuitenkin nämä organisaatiot on olemassa niin meitä musiikintekijöitä varten, kustantajat ja näin, ei toisinpäin. Me ei olla niillä duunissa tai muuta. Ne on meillä duunissa ja ne auttaa meitä.